kaikille. Tänään mä teen banoffee-täytekakun. Banoffee-piirakkahan on tämmönen klassinen leivonmäinen, johon tulee muun muassa digestivekeksiä, kinuskia, banaania ja kermaa. Ja sitten tämän piirakan innoittamana mä halusin testata tämmöistä täytekakkua. Mä en yleensä suostu laittamaan banaania täytekakun väliin, en edes tilauskakkuihin, koska se näyttää ja maistuu tosi ällöltä. Mutta tämän kakun kanssa mä tein poikkeuksen, koska mä karamellisoin nuo banaanit ja lisäksi mä vähän käsittelin niitä sitruunamehussa, niin ne pysyy tosi nättinä ja ne maistuu kivalle siellä välissä. Tässä kakussa on pohjana banaanikakkupohja ja mä kehittelin tämän ohjeen itse, koska aika monessa banaanikakussa näyttää olevan ihan liikaa banaania. Ja mä kyllä tykkään banaanista, mutta mä oon syönyt sitä niin paljon elämäni aikana, että mä oon vähän kyllästyä siihen. Mä syön sitä muun muassa välipalaksi tosi useasti, niin mä halusin kehitellä nyt tämmöisen ohjeen, jossa ei aivan älyttömästi maistu se banaani. Tässä kyllä maistuu, sen tunnistaa banaanikakuksi, mutta mun mielestä tämä ohje vaan toimii paremmin ja sitä voi käyttää sitten moneen muuhunkin eri täytekakkuun. Tässä täytekakkupohjassa on muuten vielä semmoinen hauska twisti, että mä tein kekseistä ja voista keksivoipohjan, niin kuin juustokakkuihinkin, mutta tähän kakkuun ei tietenkään tule mitään juustokakkutäytettä, vaan ihan tavallista kakkutaikinaa siihen keksipohjan päälle ja sitten se paistetaan uunissa tavallisen kakkupohjan tapaan. Tuli tosi kivan, tää sopii ihan älyttömän hyvin yhteen ja ne molemmat pohjat paistu tosi symmetrisesti. Ihana idea. Mä sain tämän itse asiassa How to Cake It YouTube-kanavalta tämän idean, mutta tämä mun ohje poikkeaa kyllä sit Jolandan ohjeesta tosi paljon, mutta se idea oli ihan superkiva. Tähän pohjaan mä käytin kandisokerikeksiä, mutta voi käyttää vaikka niitä digestivekeksiä, mutta nämä pastokenekeksit on mun suokkareita. Mä käytän niitä yleensä aina juustokakkujen pohjinkin. Mä en halunnut käyttää mitään voikreemiä tämän kakun täytteeksi, joten mä tein semmoisen kermarahkatuorejuustoseoksen, mutta mennään siihen kohta. Valmistetaan ensin tämä kakkupohja. Tässä on siihen raaka-aineet. Ensimmäiseksi hienonnetaan keksit tehosekoettimessa. Tässä oli sen verran paljon noita keksejä, että mun piti tehdä tämä parissa erässä. Ne ei kaikki yhdellä kertaa mahtunut tuonne. Mä käytin sekä pastokne-keksejä että noita biskof-keksejä. Sitten kun keksit alkaa olla murskana, niin lisätään joukkoon 100 grammaa voita pehmeänä tai sulana. Ja sekoitetaan tämä tasaiseksi, niin on meidän keksivoipohja valmis. Jos ei omista tehosekoitinta, niin nuo keksit voi murskata vaikka pussissa tai kulhossa. Sitten otetaan 20 sentin vuokaa ja vuorataan niiden pohja leivinpaperin palasella. Sitten kaadetaan tämä keksiseos näihin vuokiin ja tasoitetaan. Tämä keksipohja yhdistettynä tuohon kakkupohjaan oli niin kiva, että mä kyllä aion käyttää tätä ideaa uudestaankin jossain reseptissä. Tosi hauska. Sitten otetaan 2 banaania ja murskataan ne pienessä kulhossa hienoksi mössöksi. Ja lisätään tänne joukkoon 0,5 desiä kermaa tai maitoa ja sekoitetaan tämä seos tasaiseksi. Sitten vaahdotetaan pehmeä huoneenlämpöinen voi ja sokeri vaaleaksi vaahdoksi ja lisätään joukkoon kananmunat. Ja tuota taikinaa kannattaa välillä pysähtyä kaapimaan tuota reunoilta pois tuohon keskelle, jotta tästä tulee varmasti tasainen seos. Lisätään kananmunat yksitellen ja sekoitetaan hyvin joka lisäyksen jälkeen. Sitten ne joukkoon lisätään kaikki kuivat aineet ja tuo meidän banaanimössö. Ja niin on kakkutaikina valmis. Sitten kaadetaan tämä näihin kakkuvuokiin. Suunnilleen puolet ja puolet. Mä en mitenkään desimitan avulla tätä mitannut. Toki voi käyttää vaikka vaakaa, jos haluaa täysin grammalleen saman verran tätä taikina näihin vuokiin. Mulla se ei ole niin justiinsa silmämääräisesti riittää. Sitten paistetaan näitä kakkuja uunin keskitasolla 175 asteessa noin tunti. Kakun kypsyyttä kannattaa testata puutikulla jo siinä 45 minuutin kohdalla, eli kakun keskelle pistettyyn tikkuun ei saa jäädä märkää taikinaa kiinni. Sitten annetaan kakkupohjien jäähtyä noin 10 minuuttia ja sen jälkeen ne kumotaan vuuista. Tämän pohjan periaatteessa voisi leikata 2 osaan, mutta mä halusin jättää tämän tälleen, koska tää on kuitenkin aika matala. Niin tulee paljon nätimmän näköinen kakku, kun ne kerrokset ei ole niin älyttömän ohuita. Tämän takia kannattaa tehdä 2 kakkupohjaa. Ja mä tosiaan päädyin vaan sit tasoittamaan tämän kakun pinnan terävällä sahalaitaisella veitsellä. Tuota toista kakkupohjaa mä tasoitin vielä enemmän, mutta tämä päällykerros saa jäädä vähän tälleen kupolimaiseksi. No sit täytettä varten tarvitaan 1 banaani ja siivutetaan se noin sentin paksuisiksi palasiksi.
Sitten nostetaan nämä palaset lautaselle ja siihen lautaselle kannattaa ripotella vähän sitruunamehua. Mä annan näiden banaanien olla hetken tässä sitruunamehussa alapuolelta, niin tämä sitruunamehu estää näitä banaaneja tummumasta ja muuttumasta rumaaksi siellä kakun välissä. Toista puolta mä en käsittele sitruunalla, vaan mä ripottelen siihen ruskeaa sokeria. Multa löytyy nyt vaan fariinisokeria, mutta joku ruokokidesokeri olisi tähän vähän parempi, koska tämä fariinisokeri on tämmöistä, että se tarttuu yhteen tämmöiseksi klimpiksi. Myös ihan tavallista valkoista sokeria voi käyttää, jos ei ole ruskeita sokeria. Sitten tämä pinta poltetaan putaanipolttimella. Samaa poltinta käytetään esimerkiksi crème brûléen valmistukseen. Mä ostin tämän mun polttimen aikoinaan Stockmannilta. Ja tämä toimii putaanilla, ja sitä putaania mä oon ostanut R-kioskista. Sitä ei myydä ihan tavallisessa ruokakaupassa. Toki jossain K-raudassa ja Motonetissa myydään kaikenlaisia polttimia ja varmaan polttoainettakin. Mutta R-ltä mä oon ton pienen putaanipullon aina ostanut. Ja tosiaan liekitetään tämä sokerin pinta, niin se karamellisoi tuota banaania. Tästä tuli kiva tuoksu vähän pipaarille. Vähän meinas palaa, mutta ei niin justiinsa. Sitten otetaan kakkupohja ja kostutetaan sitä vähän. Tämä banaanikakku on aika mehevä, mutta kyllä sitä vähän kannattaa kostuttaa. Ei paljon. Sitten mulla on joku söi kuormasta. Niin, täällä on tämmöinen kermatuorejuuston rahkaseos. Mä levitän sitä ohuen kerroksen tähän pohjalle ja sitten mä myös pursottelen tätä tuonne reunoille, jotta tulee semmoinen aita meidän täytteelle. Aina se tulee hästäämään. Ja mä käytin tähän tosiaan tavallista kermaa, vaniljatuorejuustoa ja Arlan cappuccino-rahkaa. Se oli ihan tosi kiva makuusta. Sitä söisi varmaan silleen pelkiltäänkin. Näin nostetaan nämä banaanit tänne tasaiseksi kerrokseksi. Tässä on tää cappuccino-rahka. Suosittelen ehdottomasti käyttää leivonnassa. Mä aion soveltaa tätä johonkin muuhunkin ohjeeseen. No sitten ne pursutetaan vielä kondensoitua karamellisoitua maitoa. Tätä löytyy ruokakaupoista valmiina, ei tarvi itse keitellä. Mä laitoin sitä pieneen minikrippussiin, mä lämmitin sitä vähän. Leikataan kulma auki ja pursutetaan sitä tänne väliin. Mä en levitä tätä nyt tasaiseksi kerrokseksi tuonne kakun väliin, koska mua pelotti, että tää kinuski tekee ton pohjan niin liukkaaksi, että nuo banaanit sit pääsee luiskahtaan tuolta välistä pois. Näin tämä toimi hyvin. Ja sitten pursutetaan tätä kermaa vielä tähän päälle ja tasoitetaan. Välissä saa olla reilusti kermaa. Se sopii yleensä aina kaikkien. Tuli tosi kiva. Sitten nostetaan toinen kakkupohjan pala tähän päälle ja mä nostin sen niin päin, että tuo keksipohja tulee alaspäin. Mutta ei periaatteessa ole väliä kummin päin sen tähän laittaa. Näin tämä pysyy ehkä vähän paremmin kasassa. Sitten kostutetaan tätäkin palasta. Ja sit mä vaan lätkäsin nuo loput kermat tuohon päälle. Mä nyt päädyin vaan länttämään nää kermat. Tadä! Just näin. Se on niin hieno. Jätä siihen vaan. Se on siinä. Mikä tää on? Se oli hyvä cappuccino rahka. Voinko mä sitä lisää? Maista. Haluaisitko sä tulla levittää? Ei se mene huonoisesti, jos mä levittää. Mä käytin ne kaikki banaanit, niitä olisi voinut ottaa koristeeksi tähän. Mulla on tuossa banaania vielä. Älä pistä siihen päälle banaania. Mä en tiedä, vaikka kolme palasta tuolla. Mä haluaisin laittaa semmoista tähän väliin, semmoisen römpeen. Tuossa pitää, tuonne pitää laittaa vähän, että levitettä vielä sinne vähän reunemmalle. Reunainen. Mutta kun mä haluaisin, että tuo näkyisi tuo... No niin, okei. Okay. Kyllä se jotakin pitää laittaa. No ei jotain, mutta ei banaania. Ja semmoisia raitoja tähän. Niin, tää on niin paksua, että... Mun pitää pehmittää tätä. Kolme tommoista. Just noin. Ja sit tuohon valkoiseen kohtaan vähän noita... Tai ehkä siihen kinuskin päälle. Tähän mä tiedä. Ei niitä montaa kannata. Ei kannata, ihan muutama vaan. Wow. Yksi vielä. Noin, just. Nyt on täydellinen. En olisi voinut itse paremmin sitä tehdä. Näin on kakku valmis. Yksinkertainen koristelu, mutta aika monimutkainen idea, mutta ei ollut yhtään vaikea tehdä. Tämä kakku on helpoin leikata, kun tämä on saanut levätä jääkaapissa vähän aikaa. Niin nuo kerrokset pysyy nättinä, mutta minä en tietenkään malttanut odottaa, vaan mä
tirpasin tästä heti palasen. Ja tää on sisältö myös tosi hauskan näköinen ja ihan superherkullinen. Tästä kakusta tuli niin ihanaa. Mä en yleensä fanita hirveästi banaanikakkua, mutta tässä kakussa oli kaikki maut niin ihanasti kohdallaan. Ja mä vein tämän suurimmaksi osaksi naapuriin, niin ne söi sen varmaan vartissa siellä. Että tosi onnistunut kokeilu. Kannattaa ehdottomasti testata. Toivottavasti tykkäsit tästä ohjevideosta. Kiitos kun tulit käymään tällä minun YouTube-kanavalla. Tulethan pian uudestaankin. Moi moi!